Tässä videossa lisätään hankkeelle hankintanimikkeistö ja muokataan hankkeen hankintatehtäviä. Kun hankkeen hankintatehtävät avataan Tocoman tuotannon suunnittelussa ensimmäisen kerran, niin hankkeelle pitää valita käytettävä hankintanimikkeistö. Ohjelman asennuksen mukana tulee Tocoman hankintanimikkeistö, joka sisältää 176 hankintatehtävää. Voit luoda kokonaan uusia nimikkeistöjä Tocoman Admin-sovelluksen avulla. Voit tarkastella Tocoman hankintanimikkeistöä Näytä nimikkeet -painikkeesta. OK-painike kopioi valitun hankintanimikkeistön hankintatehtävät hankkeen hankintatehtäviksi ja avaa hankkeen hankintatehtäväluettelon. Peruuta painikkeella palaa takaisin karusellivalikkoon. Valitaan nyt OK. Hankintatehtävät näkymässä hallitaan hankkeen hankintatehtäviä. Yläosan taulukko sisältää hankintatehtävät ja alaosan taulukon välilehdet sisältävät tehtäväkohtaisia lisätietoja. Kommentopainikkeet löydät työkalupalkista tai taulukkokohtaisesta pikavalikosta. Taulukkokohtainen pikavalikko aukeaa hiiren oikealla painikkeella. Voit lisätä hankkeeseen uusia hankintatehtäviä lisää painikkeella. Hankintatehtävän tunnustieto on pakollinen. Paina lopuksi Enter-painiketta tai napsauta hiirellä lisäysrivin ulkopuolella, jolloin hankkeelle lisätään uusi hankintatehtävä. Voit myös poistaa hankkeen hankintatehtäviä painikkeella. Tässä kohtaa lisäykset ja poistot tapahtuvat aina hankekohtaisesti, sillä Tocoman hankintanimikkeistä kopioitui alussa kyseiselle hankkeelle. Voit myös muokata olemassa olevien hankintatehtävien nimiä. Koska hankkeesi ovat aina yksilöllisiä, et tarvitse hankkeessasi kaikkia hankintatehtäviä. Jos olisit kohdistanut jo kustannuslaskelmarivit halutuille tehtäville, niin ylimääräiset hankintatehtävät voitaisiin nyt poistaa. Toisaalta näkymän selkeyttämiseen voidaan aina käyttää myös suodatusriviä. Suodatetaan nyt näkyville vain ne rivit, joilla on kustannuksia.